siinä on varmasti vaihtoehtoja se, että se voi lähteä kovinkin korkealta, ja jos ei se sitten ala tuota Jaron kierrätyspeliä vastaan tepsimään, niin sitten mennään reilusti alemmaksi. Näin Jani Laaksosen ottelun erotuomarin pilli viheltää pelin käyntiin. Jaro Original rangaistuspisteen ja 16 rajan välisellä alueella tällä hetkellä on. Joten siinä sitten tulee voimakas kamppailutilanne, vai pelataanko tuonne ihan Östin maalille. Katsotaan, Jakubi pelaa lyhyellä, Pirinen antaa Jakubille. Jakubi lähtee haastamaan yksi yhtä vastaan sitten Periselle. Tuleeko huonommalle jalalle? Tulee, mutta lähtee Oikosella ihan kohtuullinen laukaus, jonka Jaro rypäs tuossa 16 sisällä rankkaripisteen tuntumassa, ja siellä väännetään kyllä erittäin vahvasti. Piriseltä lähtee keskitys siellä, ja siellä pääsee Vakano tuohon tilanteeseen. Sitten jatkopallo, siellä tulee sitten pusku Radetskilta, mutta Östö ei vaikeuksia. Sitten Okkonen puskee kohti omaa maalia. Pääseekö sinne Moore tuohon tilanteeseen? Ei, Ville Saksman pelastaa tilanteen, ja siellä hakee Mäkitalo vielä sivurajan tuntumasta pallon. Siinä oli oikeastaan ensimmäinen maalintekotilanne, ja siinä oli esimerkki siitä, jota oikeastaan varmitalo. Sitten pelataan Piriselle. Pirisen keskitys oikealla hyvin tulee, mutta hyvin tulee Öst myöskin tilanteeseen, nyrkkeilee tilanteen. Jatkotilanteesta pääsee Saksella laukomaan, ja maalipotku siinä, ja Östhän vähän loukkaa siinä tilanteessa itseäkin. Siinä oli Ropsilla nyt kyllä hyvä maalintekopaikka tuossa tilanteessa, kun Öst ei oikein reippaasti tuonne maaliviivalle päässyt takaisin. Tässä tilanne uusintana. Nähdään siinä, että Kokko ja Öst törmäävät tuossa tilanteessa toisiinsa, ja siellä oli maali tuossa etenemisensä Jaron vapaapotkulla, mutta kuitenkin keskirajalta jatketaan eteenpäin. Kummallakin joukkueella yksi kohtuullinen maalintekotilanne. Tilanne kuitenkin 0-0, kun ensimmäinen puoliaika on reilusti puolessa välissä, kohta 23,5 minuuttia pelattuna. Näin sitten Denikselle avopaikka, nosto, ja sinne menee takakulmaa. Jaro siirtyy 1-0 johtoon. Maalintekijänä Denis. On pelattu 23 minuuttia, 23,5 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa, ja Denis tekee todella hienolla nostolla takakulmaan yli maalivahti Ricardon Jarolle 1-0. Olipa upea maali, kerta kaikkiaan upea maali. 1-0 Jarolle, ja maalintekijänä numero 11 Denis. Sieltä lähtee uusintana, ja pomppupallo tulee. Ropsin topparit myöhästyvät tuossa tilanteessa, ja Denikseltä aivan erinomainen nosto tuonne takakulmaan. Siinä oli oikein helmi tähän kamppailuun. Toivottavasti tämä tuo myöskin Jaupiloor. Topparipari nousee tuonne ylös Jaron puolustuksen kiusaksi, ja näin tarjoilu lähtee, mutta hyvin siellä pääsee Jaro Reginaldo, vai oliko Denis tuossa tilanteessa. Denis päinee välisesti, hyvä keskitys, ja sieltä lähtee koko pusku, ja upea pusku takakulmaan. Lukemat ovat tasan 1-1. Alexander Boris Kokko kuittaa tuon maalin, jonka Jaro teki tovi sitten. 1-1 ovat lukemat, ja myös numero 11 Ropsin joukkueesta Alexander Kokko puskee pallon maaliin. 1-1 ovat lukemat, kun vajaa puoli minuuttia on pelattu. Siitä lähtee sitten Saksalan keskitys, ja menee tuonne boksiin, ja Kokko ulottuvana pelaajana puskee hienosti tuonne takakulmaan. Onpa nähty kaksi komeata maalia tähän ensimmäiseen puolituntiseen. Näin. 1-1 ovat lukemat. Siinä ei maalivahti Jesse Östillä sanaa siinä. Ei luopunut pallosta. Siinä tulee Jaro vastaiskun paikka. Kadio lähtee nousuun oikealle. Menee Emet. Kadio laukoo, ja laukoo hyvin. Painava laukaus. Puolisen metriä menee yli maalin. Mutta siinä oli näyttö siitä, kuinka vahvasti topparin tontilta Kadio pystyy nousemaan. Hyvä pitkä juoksu ja puhdas painava laukaus. Nousee kuitenkin ehkä. Pystyisi ensimmäisen puolen loppuun maalin tekemään. Näin lähtee keskitys, ja Kadiolle tulee, ja oi, oi, mikä pusku! Aivan niukasti oikean tolpan ohi. Olipa hieno pusku Kadiolta, ja kyllä siinä oli jälleen mallia siitä, miten Rivera tarjoilee noista erikoistilanteista. Sieltä lähtee, puhtaasti tulee, ja Kadio tulee tyhjään tilaan, ja hienosti puskee vielä oikeaoppisesti alaspäin, ja uhrautuvasti. Ja näin sitten Moore pallossa rahoittaa. 45 minuuttia alkaa olla kohta täynnä, ja
näyttöjä ei tule tuossa, että lisäaikaa olisi tullut. Ja näinhän siellä sitten Jani Laaksonen, ottelun erotuomari, viheltäänkin pilliin. Ensimmäinen puoliaika on pelattu ja pääsi Riveran mainiosta tarjoulusta puskemaan, mutta vähän meni ohi. Ja näin lähti sitten toinen puoliaika liikkeelle. Ja Kuupi, Kokko. Ja nyt Ropsilla erikoistilanne tuolta aivan sivurajan tuntumasta. Ja vasemman jalan keskitys sieltä lähtee tuohon pilkun kohdalle. Kokko jälleen päineen välissä. Suoraan kuitenkin Östin syliin. Siinä olisi nopea avauksen paikka. Ja sieltä lähteekin heittämällä sitten haitunne maalin edustalle. Ja tuossa uusintana, kun jälleen Kokko päinepisteen kohdalle. Ja jälleen siellä on Kokko varmasti yksi niitä keskeisiä henkilöitä. Myöskin Opilor on erittäin vahva, voisi sanoa tämmöinen härkämäinen pelaaja, kamppailupelaaja. Nyt tulee Öst hyvin tilanteeseen, nyrkkeilee Mäkitalon laukoo ja pallo menee Jaron pelaajamuurin läpi maaliin. Mika Mäkitalon laukauksella Rops siirtyy 2-1 johtoon, kun on pelattu 62 minuuttia. Ja siinä tulee varmasti vastausta siihen Juha Malisen, Ropsin päävalmentajan toiveeseen, että Mika Mäkitalo saataisiin hiljalleen pelikuntoon. 62 minuuttia pelattuna ja lukemat 1-2 maalintekijänä Ropsista Mika Mäkitalo. Ja siinä tilanne uusintana. Öst nyrkkeilee ja Mäkitalo pääsee Östin jalkojen välistä ja siellä se menee sitten vähän ehkä Jaron kannalta harmittavasti Jaron puolustajienkin vierestä aivan maalin perukoille ja näin ovat lukemat Pietarsaaren keskuskentällä 1-2 Mika Mäkitalo Ropsin maalin tekijä. Kariokin on pelattavissa, Veteli on tällä hetkellä pallossa, lähtee pelaamaan pystyyn, Moore ja sitten vasemmalla Virtanen. Virtanen vastaan Okkonen, Okkonen liukastuu ja nyt on Virtasella keskityspallo. Hyvin tulee Denisille, ai upea pusku, mutta mikä reaktiotorjunta Ricardo, Ropsin maalivahti. Siinä oli Jarolla upea paikka, siinä oli tasoituksen paikka ja siinä myöskin Ricardo näytti niitä nopeita reaktiokykyjensä, joista Juha Malinen puhui ennen ottelua sen verran. Pitkä toimitus tuonne Jaron puolustusalueelle. Joona Veteli pallossa. Sitten Dixon oikealle pystyy. Nyt on Päntsille tilaa mennä tuonne päätyyn ja hakea keskityspalloa. Sieltä se lähtee matala. Denis! Ja tolppa! Tolppa kolahtaa! Olipa loistava tarjoilu. Hyvä yritys. Ricardo ei olisi tuolle voinut mitään, jos olisi ollut 10 senttiä. On tulossa sitten Ropsilta kentälle ja tässä sitten uusintana, kun Päinsil tarjoilee ja Denis tulee tuohon ja ohjaa. Oikeastaan Ricardo pääsee siinä väliin ja näinhän se sitten kopsahtaa tohtiin. Häntä yrittää Roiha sieltä takaa, vähän sitten kaatuu Lahdenmäkikin, mutta Päinsilin pystysyöttöyritys Denisille ei onnistu. Ja näin soi erotuomari Jani Laaksosen pilli. Ottelu on päättynyt. Lukemin 1-2. Rovaniemen palloseura ottaa tärkeän vierasvoiton. Jaro taisteli hienosti. Sillä oli 2.